Autolla ajaminen vaatii kuljettajalta jatkuvasti enemmän tarkkuutta. Liikennetiheydet ovat kasvaneet ja näkyvyys autoista ulos ei ole yhtä hyvä kuin aiemmin. Siksi autoissa on yhä enemmän toimintoja, jotka auttavat kuljettajaa välttämään turhia onnettomuuksia. Näiden testaamisessa simulaattori on parhaimmillaan. Muun muassa kuljettajan väsymystilaa valvovan järjestelmän, kuolleenkulman varoittimen ja aktiivisen vakionopeuden säätimen toimintaa on fiksumpaa testata virtuaalikaupungissa kuin oikean liikenteen seassa. Niinkin yksinkertainen laite kuin jarruavustin vähentää onnettomuuksia kaupunkiympäristössä.